Tässä videossa pääsette näkemään Heikin ja Arsin uudet autot ja yleistä hökälöintiä. Nyt vilkkuu takana ja edes jalkotiloissa. Se on yllätys. Eli päivän agenda on se, että tässä meillä on takaspoileri. Se menee tänne vittu Nissaniin. Arsi asentaa lisävalon sen pösön. Maksoi 300€. Arsi voi siitä selittää kohta. Nää saa irti, niin sit tää on niinku avoauto. Ihan vittu porno. Tää vaihtui tosiaan Hondaan päikseen. Morrais, daddy! Mä täällä muita huutiksia. Static gang. Waifu material. Näistä lähtee mainokset. Joo. Joo. Nissans make me wet. Mulla, siis aina vittu muijat sanoo tota. Mikä juuri sun katsoja, juuri sun autismissa on? Mun on just tämmönen 30 vuotta vanha Nissani. Tää on paskavatkain. Pösö. Diisseli. Pösö. Halpa. Ilmane. Onko teho? Vitusti vetoi. Se on mun mielestä tosi hauska läppä, kun näyttää noi tosi ja sit sanoo väärän nime. Mä nauran sille joka kerta. Tää on käynyt jossain, tiiäks, kolmessa eri videossa mun tässä mielestä. Tässä on puolipartikulaattiseksi, joka ionisoituu ja kytkee defibrillaattorigrin. Volvo muuten, se oli romutettu. Tiettääks, se hajos? Se jää sinne tien sivuun, mä olin silleen, että ei jaksa vittu hakee sitä. Tämmönen Togmanin kympin paskavalo. Kyllä sillä peruuttelen näkee. Tää on K50 meisseli. Onko juuri sinulla K50 meisseli? Jaha, tää mies on varautunut. Nää on autossa, koska Arsi harrastaa pesäpallon nyrkkeilyä. Tietysti. Meitsillä ei oo teidän moottoripallon jalkapallon. Moottorissa hait vittu jalkapallon ite vittu mukaan, mut... Tai vesurikorissa. Arvatkaa, miten tää takakontti aukee. Hetki aikaa miettiä. Ette tajua. Nollasta. Jep, siinä on vittu nappi. Kumman ottaisit mieluummin, Ladan vai helikopteri? Pesen. Ilman käsi. Kiipesin tosta ilman käsi. Juu. Täällä on gamer-kuulokkeet. Vittu, muista ei tuu ikinä lisäpallon asentaja. Mä oon oppinut ihan oman käden kautta, saatana. No, hyvä se. Tässä. Tiettääks, mulla on semmonen ongelma, että pesin joka päivä suihkusain präkkiksel mun kullin. Sit se meni silleen niinku ikuiseksi järvimodeen, että mulla on niinku järvikullisyndrooma. Tässä olisi niinku Lorea takana, miksi tossa on tommoset liimaa ja noit metallin palasia jne, mut... Se on varmaan tosi vaikea arvata, mitä me ollaan tästä niinku mietitty ihan ensimmäisenä tän. Tää on ollut ihan hyvä. Ja sit täällä on kans tästä näkyy tämmöstä Lorea, mut toi oli myös fail. Tässä on hyvää yritystä ollut. Näyttää siltä, että se ei toimi. Siihen sun pitää nyt sarvia kiinni. Kaikkein niinku jääty. Hyvä kommentaari. Mässä kommentaari. No ei tässä ihmeempiä sanottamaan. Vittu, siinä ei enää ole lommoa, saatana! Se ei tyyli mene tähän. Miten pesee? Vituttaako? Vituttaa ja vitusti. Hän on kiinni, mutta ei vielä täysin. Seuraavassa videossa sitten näette Nissanin, kun siinä on takaspoileri kiinni. Ja sitten varmaan jotain ailutestivideokin Nissanista, että kannattaa tilata se kanava.